talvisää. Ei liina kommikaan, nyt enää talliin jää. Sen kohta valjastan, teen pienen eteen. Ja sitten joutui matkahan, me käymme riemuiteen. Kulkusen, kulkusen, riemuin helkkäilee. Taamen valkohiutaneen, se kilpalle jailee. Rekehen, rekehen, nousen matkaamaan. Lumi alla jalasten, se laulaa lauluaan. On ryhyn alla lämmin, kun lunta tuiskuttaa. Nyt liinat pomme. Lahtelaiset. On jälleen se aika vuodesta, kun puukirkon kellot kutsuvat joulurauhaan. Kuusikauppiaat torin laidalla huutelevat tarjouksiaan. Kalakauppiaat käärivät Päijänteen joulukalaa paistopaperiin. Ja kaikki Lahden sontakuskit yhtyvät joulunviettoon, jos vaan saataisiin vähän enemmän markkoja kuormalta. Lakkoonko tässä täytyy mennä, rouva pormestari? Herra Jepulis Benjavi, on nyt aivan vaiti. Hyss! On jälleen se aika vuodesta, kun ei olla tuhmia. Ei narista turhasta. Jälleen se aika, kun odotetaan joulun ihmettä taivaalta tulevaksi. Ei sieltä tukku räntää. Me muut lahtelaiset olemme eri mieltä. Vai mitä rakkaat kaupunkilaiset? Tuleeko sieltä joulun ihme? Joo! Tuleeko sieltä joulun ihme? Joo! Hyvä on, mutta sen täytyy tulla helikopterilla. Minulta saa kyllä paskakärryt lainaksi, jos sovitaan markoista, rouva pormestari. Antaa joulun tulla, joulurauhan. Antaa hyvän mielen ja iloisen lahtelaisen joulun tulla. Antaa laulun tulla, ettei tulisi jouluräntään. Mille toivon alle on, salli palo autoa, pukin kirje kadonnut, korva tunturille. Isä toivoo rahoja, äiti parsin neuloja, pukin kirje kadonnut, korva tunturille. Joulupata musta pohja, sisältänsä kulta on. Joulupata musta pohja, sisältänsä kulta on. Joulu tulee kaikille, paitsi ihan köyhille. Tukkikaan ei ennätä korvatunturilta. Pakettien määräkään joulun taikaan takaa. Jos ei joulun tähtikään, tuikin taivaan makaa. Joulupatan pintarasvi, kaiken pitää sisällään. Joulupatan pintarasvi, kaiken pitää sisällään. Se tehtävä joulumieltä antaa, kavereiden joutua, joka kotiin kantaa. Auttaa myöskin sinä voi jakaa joulun sanomaa, jos ei tule vieraita korvatunturilta. Joulupata ilon nähnyt, surua ei kantassa. Joulupata ilon nähnyt, surua ei kantassa. Arvoisa yleisö, sydämellisesti jälleen tervetuloa tänne Lahden kauppatorille joulun avaukseen.
Joulua olevat avaamassa rouva pormestari Jepulis Benjami sekä Jalkarannan orpolapset kaupungintalon 30-luvun joulusadusta pormestarin uudet vaatteet. Eiköhän anneta vielä aplodit heille. Ja jatketaan aplodeilla vielä Sikiösokin pianisti Mikko Kallio ja Mikko Matias Peltoniemi. Ja tuttuun tapaan musiikkileikkikoulu Musiikkimarakatin tontut ovat tänne jo tulleet valmistautumaan siihen, että joulupukki on tulossa. Joulupukki tänne päin! Huudetaan kaikki yhteen ääneen joulupukki kolmannella. 1, 2, 3. Joulupukki! Varmasti kuuli sinne helikopteriin saakka. Eiköhän se kohta käänny jo takaisin. Otetaan vielä uudestaan. 1, 2, 3. Joulupukki! Hyvä! Varmasti kuuli. Joulupukki osaa tänne lavalle sitten tulla meitä tervehtimään, niin annetaan vuoro meidän ihanille musiikkileikkikoulu Musiikkimarakatin joulutontuille. Ja he esittävät joulupukille kutsukappaleen tutun joulupukki, joulupukki. No niin, nyt on taas vuosi vierähtänyt siitä, kun joulupukki tänne torille saapuu. Ja nyt hän on tuossa ihan lähellä ja tietenkin odottaa sitä lemppari laulua. Kuka tietää, mikä on joulupukin lempilaulu? No joulupukki, joulupukki. Ja nyt te voisitte kaikki, meitä on tosi paljon täällä torilla, niin lauletaanko yhdessä, että varmasti kuuluu tuon helikopterin äänen läpi meidän laulu, niin saataisiin joulupukki tänne lavalle. Ollaanko valmiita? Hyvä! Katsotaanpas missä päin joulupukki. Tuolla on tulossa jo. Mutta me ehditään vieläkin laulaa. Oletteko valmiina? Näkevät paremmin sieltä väkijoukon takaa, kun pukki tulee tänne lavalle.
pikkutonttujensa kanssa. Mahtavaa, me olemme saaneet joulupukin tänne Lahteen ja joulupukki, jos kuka tuo meille joulutunnelman. Otetaanpa joulupukki tänne lavalle saakka ja kysytään muutama kysymys joulupukilta ennen kuin jatkamme ohjelmaa. Joulupukki, tervetuloa tänne lavalle. Hyvät lahtelaiset, joulupukki, annetaanko aplodit? Tervetuloa joulupukki takaisin tänne Lahteen. Kuinka se pukki nyt oikein voi? No pukkihan voi oikein paksusti. Ollaan koko talvi tankattu ja kesä tuossa siellä vuorin kanssa salaisessa piilopirtissä. Että hyvä on vointipukilla. No se on hyvä kuulla. Miltä se Lahti näytti yläilmoista, kun ei meillä täällä vielä ole lunta? Et oliko siellä pohjoisempana vielä lunta? No kyllähän meillä siellä lunta on jo. Vähän melkein metrin verran, että kyllä sitä tännekin saadaan tuossa viikon, kun vielä jaksatte odotella, niin laitetaan vähän lunta sieltä tulemaan tännekin päin. No se on hyvä kuulla, ne päästään sitten hiihtämään ja laskettelemaan. No mitäs se joulukiire, nyt sitten joulupukin perheessä näkyy, onko joulumuori jo kovin stressaantunut joulusta vai saako se pukki lähteä ihan noin vaan pitkälle reissulle? Kyllähän se muori siellä vähän hermoilee, mutta ei paljon. Aika hyvällä mallilla on kaikki järjestelyt jo tässä vaiheessa, että lähinnä siitä jouluruuasta, että monen aikaa sitä aletaan sitten syömään, niin kun lähdetään tuonne kierrokselle Petterin kanssa, niin siitä vähän vielä on pientä keskustelua, mutta ei siellä mitään stressiä kyllä ole. No hyvä kuulla. Meillä musiikki Marakateella on vielä pari laulua sinulle laulettavana, jos malta kuunnella. No jo vain antaa tulla, onpa komeita tonttuja täällä kyllä, laulakaa vain. Ja jos yleisöstäkin joku osaa tämän laulun, niin voi kyllä hyvin lähteä mukaan, niin saadaan sellaista mukavaa joulutunnelmaa tänne. Ja varmasti kaikki osaavat täällä torilla. Porsaita äidin oomme kaikki ja nyt täällä on tänään pakkassää pitkästä aikaa, niin laitetaan kädet lämpimäksi, niin taputetaan kaikki yhdessä. Polvet, kädet, kädet, polvet, kädet, kädet. Aika haastavaa, mutta katsotaan, kuka pysyy mukana. Oletteko valmiita? Meitähän on täällä aika paljon pikkupossuja, koko torillinen. Voi vaikka hypelläkin samalla, koska täällä on aika viileää. Ja kädet lähtee! Ja laulu! Porsaita äidin, oomme kaikki, oomme kaikki, oomme kaikki. Porsaita äidin, oomme kaikki, kaikki. Sinä ja minä, sinä ja minä. Porsaita äidin, oomme kaikki, oomme kaikki, oomme kaikki. Porsaita äidin, oomme kaikki, oomme kaikki. Oomme kaikki, porsaita äidin, oomme kaikki, oomme kaikki, kaikki. Sinä ja minä, sinä ja minä. Komeakaa, porsaita äidin, oomme kaikki, oomme kaikki, oomme kaikki. Porsaita äidin, oomme kaikki, oomme kaikki. Kaikkien laulu. Ja nyt musiikkimarakatin pikkutontut haluaisivat teille kaikille täällä torilla ja varsinkin joulupukille toivottaa oikein ihanaa joulun aikaa, joka nyt tänään oikeastaan tästä alkaakin näin joulun avauksesta, niin voidaan alkaa virittäytymään sinne joulun tunnelmaan, niin
Voitaisiin laulaa joulupukille taas toivotus hyvän joulun. Ja kaikille toisillemme täällä. Koko Lahdelle lauletaan kaikki yhdessä taas toivotus hyvän joulun. Taas toivotus hyvän joulun. Taas toivotus hyvän joulun. Taas toivotus hyvän joulun. Oikein ihanaa joulun aikaa. Kiitos. Isot aplodit musiikkimarakateille ja totta kai joulupukille. Ja sieltä Sokokselta joulupukki siirtyy sitten tuonne kauppakeskus Trioon tuossa kello 13 eli kello 1 jälkeen varmaan noin varttia yli. Jessica, mutta tähän loppuun vielä yksi mukava joululaulu ja kyllähän se tuo joulupukki matkaan jo käy, koska se alkaa olemaan pikkuhiljaa niitä aikoja. Joku voi tulla ikkunan taa, joulupukin matkaa jo käy. Ken lelut nuo saa, ken pelit nuo saa, ohtan pientä odottajaa, joulupukin matkaa jo käy. Taas pienet tolkut liikkuu ja muistiin merkitsee, kyl joulupukki tietää saa, kuka lahjataan saitsee. Siis ei itkeessä, ei lelutassa, joku voi tulla ikkunan taa, joulupukin matkaan jo käy. Tehdään tästä tämmönen pieni joulupukin. Bye.
Seuraavana 7-12-vuotiaat muodostelmaluistelu koululaiset esiintyvät robotikmusiikin säestyksellä. Antakohan aplodit. Lahden taitoluistelija. Upea esitys. No niin, arvoisa yleisö, nyt tarvitaan teidän kaikkien apua, että saadaan joulukuuseen valot. Tänä vuonna joulukuusen valot syttyvät loitsun avulla. Meidän pitää kaikkien yhteen ääneen lähestulkoon huutaa joululoitsu, jolla saadaan kuusen valot syttymään. Joululoitsu menee näin. Tule valo, sytytä kuusi. Tuo meille jouluuusi. Kokeillaanko syttyisikö heti ensimmäisellä kerralla? Tule valo! Sytytä kuusi! Tuo meille jouluuusi! Ei syttynyt vielä. Kokeillaanpa uudestaan vielä kovempaa. Tule valo! Sytytä kuusi! Tuo meille jouluuusi! Ja lauletaan kaikki yhdessä kolmesäkeistä tutusta laulusta Joulupuu on rakennettu. Ja Konsta, ole hyvä! Omasta puolestani haluan toivottaa teille ihan kaikille oikein rauhaisaa ja ihanaa joulun odotusta. Olen Virtasen Pipsa Lahtisit jääryystä ja haluan todella paljon kiittää kaikkia tässä joulun avauksessa mukana olleita tahoja. Loistavaa porukkaa. Kiitos teille kaikille, että olitte mukana täällä. Hyvää ja rauhallista joulua.
Oikein, oikein hyvää ja rauhallista joulua myös täältä. Rauhallista ja rikasta joulua. Lämmintä ja rakasta joulua toivottaa joulupukki. Oikein hyvää joulua toivottaa Lahden ensi- ja turvakotiyhdistys. Ja ennen kaikkea turvallista joulua kaikilla. Pitäkää huolta toisistanne. Inspiksen puolesta haluan kiittää kaikkia, kun saavuitte paikalle. Oikein hyvää jouluodotusta ja muistakaa nauttia Jäätorista. Lahden kaupunki ja seurakuntayhtymä tuovat tänäkin vuonna sitten joulukylän tähän Lahden torille. Joulukylä alkaa 14. päivä joulukuuta, joten silloin nähdään 9 päivän ajan tässä torilla taas kaikki yhdessä. Tervetuloa ja kiitos vielä kaikille tästä päivästä.